Tervetuloa takaisin. Tennesseelainen äiti, joka menetti henkensä suositun kauneusleikkauksen jälkeen Miamissa. Perhe haastaa leikkauskeskuksen ja leikkauksen suorittaneen lääkärin oikeuteen. Tyylini on hyperfeminiininen, upea, seksikäs. Olen käyttänyt yli $50,000 saavuttaakseni IT-tyttö-lukini. Olin joskus huulikatastrofi, mutta nykyään minut tunnetaan Englannissa huulikuninkaana. Molemmat kiinnittävät huomiota ärsyttävään rasvaan, josta eivät pääse eroon, joten tämä äiti ja tytär tekevät asialle jotain yhdessä. Meille tulee äiti-tytär plastiikkakirurgia. Olen $1 000 000 kissanainen. Mä olen käynyt läpi monia leikkauksia. On Donald Plastic Surge ja mä oon nyt 40-vuotias. En halua vanheta. Mä haluan voida aina näyttää siltä, kun mä olisin 20 tai jotain. Emme voi tehdä niin, varsinkaan luonnollisella tavalla. Kosmeettisia korjauksia tai parannuksia tavoiteltaessa on vain ohut raja onnistuneen toimenpiteen ja katastrofaalisen lopputuloksen välillä. Tämän rajan ylittäminen voi saada henkilön näyttämään enemmän tuhoutuneelta kuin viimeistellyltä. Tarinat, joihin aiomme nyt sukeltaa, ovat varoittavia esimerkkejä tästä. Joten valmistautukaa, kun käymme läpi 20 tapausta, joissa kauneusleikkaukset saivat valitettavan käänteen. Numero 20. Implantti vai mädäntynyt liha? Holly McCulloch kertoo järkyttävästä kokemuksestaan, jossa hän, sijoitettuaan 3,500 puntaa rintojen suurennusleikkaukseen ja all-inclusive-matkaan Turkkiin, jäi ahdistuneeksi epätasaisen rintakehän kanssa. Hän löysi järkyttävän 7 senttimetrin reiän leikkausalueen läheltä, joka levitti mädäntyneen lihan hajua, merkkinä siitä, että hänen implanttinsa oli alkanut työntyä ihon läpi. Holly väittää löytäneensä klinikan Instagram-mainoksen kautta ja jatkaneensa hoitoa huolimatta epäilyksistään. Myöhemmin Holly kävi läpi 3. toimenpiteen saadakseen uuden implantin, tällä kertaa sairaalassa kotinsa lähellä Manchesterissa, mutta implantti jouduttiin lopulta poistamaan. Numero 19. Ihmiskynttilä. Valmistaudu lumoutumaan muotimaailman ikonista Donatella Versacesta. Hänen tunnusomainen loistokas vetovoimansa varjostaa jopa hänen luomuksiaan kantavat mallit ja julkkikset. Mutta tiesitkö, että hänen kiintymyksensä kauneuteen ja estetiikkaan alkoi jo varhaisessa iässä? Veljensä Giannin kannustamana Donatella aloitti kauneudenhoitomatkansa vain 11 vuoden iässä, värjäämällä hiuksensa vetyperoksitilla. Jotkut asiantuntijat uskovat, että Donatellan tarkka kauneudentaju ja hänen taipumuksensa riippuvuuteen johtivat hänen liialliseen botoksin ja täyteaineiden käyttöön. Plastiikkakirurgi tohtori Steven mukaan Donatella on käynyt läpi laajan valikoiman kosmeettisia toimenpiteitä, mukaan lukien botoksia, täyteaineita ja ihon laserhoitoja, mikä on johtanut ulkonäköön, joka muistuttaa enemmän vahahahmoa kuin ihmistä. Ajankulusta huolimatta Donatellan kauneus säilyy ajattomana, inspiroiden edelleen lukemattomia ihmisiä ympäri maailmaa. Näin ollen hän ansaitsee oikeutetusti tittelinsä muodin kuningattarena. Numero 18. Kissanaisena tunnettu. Valmistaudu kuulemaan hämmästyttävä tarina Jocelynista, joka tunnetaan paremmin nimellä Kissanainen. Hänen pakkomielteensä kosmeettisiin leikkauksiin ylittää kaiken uskomattoman, sillä hän on käyttänyt miljoonia dollareita useiden vuosikymmenten aikana parantaakseen ulkonäköään. Mikä ajoi hänet tälle tielle? Kaikki alkoi hänen entisestä aviomiehestään Alexista. Peläten miehensä lähtevän, Jocelyn kävi läpi laajoja toimenpiteitä muistuttaakseen kissaa, ominaisuutta, jota hänen miehensä rakasti. Mutta hänen muodonmuutoksensa ei pysähtynyt siihen. Jocelyn kävi läpi lukuisia leikkauksia, kuten kulmakarvojen kohotuksia, kasvojen kohotuksia, huulten täyttöjä, leuan suurennuksia, rasvansiirtoja sekä poski-implantteja. Ehkä silmiin pistävin toimenpide oli se, jonka tarkoituksena oli kohottaa hänen silmänsä saadakseen kissamaisen ilmeen. Huolimatta hänen vilpittömistä ponnisteluistaan, avioliitto päättyi lopulta avioeroon. Jocelyn sai kuitenkin järisyttävän $2,5 miljardin sovittelun, mikä lisäsi hänen pakkomiellettään kosmeettisiin leikkauksiin. Hänen tarinansa toimii muistutuksena siitä, että itsensä muuttaminen toisten miellyttämiseksi ei aina johda toivottuun lopputulokseen elämässä. Numero 17. Peteen järkyttävät leikkaukset. Kerron teille tarinan Peter Burnsista, brittiläisen Dead or Alive-yhtyeen entisestä keulahahmosta. Pete nousi kuuluisuuteen paitsi musiikkinsa, myös loputtoman muodonmuutoksensa ansiosta, joka lopulta kulutti suurimman osan hänen elämänsä säästöistä.
Kaikki alkoi murtuneesta nenästä, jonka hän oli kärsinyt aiemmin elämässään ja joka johti korjausleikkaukseen. Siitä hetkestä lähtien Pete oli päättänyt saavuttaa hänen näkemyksensä täydellisestä ulkonäöstä. Vuosien varrella hän kävi läpi lukuisia toimenpiteitä, nenäleikkauksista moniin muihin toimenpiteisiin. Valitettavasti osa näistä leikkauksista epäonnistui, aiheuttaen infektioita ja pakottaen hänet jatkuviin korjausleikkauksiin. Vaikka Pete tiesi riskit, mukaan lukien mahdollisuuden kasvojen epämuodostumiseen, hän ei antanut periksi, vaan jatkoi ulkonäkönsä muokkaamista. Surullisesti hän menehtyi luonnollisiin syihin, jättäen jälkeensä perinnön laajoista muokkauksista, jotka lopulta osoittautuivat turhiksi. Numero 16. Kissa metsästämässä. Dennis Avner, paremmin tunnettu nimellä Catman, kotoisin Michiganista, oli tietokonetieteilijä ja merivoimien veteraani, joka kantoi mukanaan syvää intohimoa kehonmuokkaukseen. Hänen uskomaton matkansa alkoi 23 vuoden iässä, kun hän hakeutui shamaanin puheille, joka neuvoi häntä muuttumaan eläväksi, hengittäväksi kissaksi. Tästä lähtien Avnerin poikkeuksellinen pyrkimys vei hänet koristamaan lähes koko kasvonsa ja kehonsa tatuoinneilla, mikä oli vasta hänen muodonmuutoksensa alku. Yhdessä kehonmuokkauksen asiantuntijoiden Steve Hayworthin ja Shannon Larrattin kanssa Avner kävi läpi huikean määrän, nimittäin 14 leikkausta, käyttäen merkittäviä summia muokatakseen itsensä tiikerin kaltaiseksi olennoksi. Hänen muutoksensa sisälsivät ihonalaisten kasvoimplanttien, litistetyn nenän, terävät korvat ja jopa robottivaipan lisäämisen. Avnerin dramaattinen ulkonäkö sai laajaa median huomiota, mikä johti esiintymisiin useilla amerikkalaisilla televisio-ohjelmilla, mukaan lukien kuuluisa Larry King Live. 2008 hän saavutti Guinnessin maailmanennätyksen eniten pysyvien muodonmuutosten ansiosta, jotka saivat hänet muistuttamaan eläintä. Kuitenkin hänen tarinansa on koskettava muistutus siitä, ettei hän ollut yksin pyrkimyksissään äärimmäiseen kehonmuokkaukseen. Numero 15. Pixie Foxin vyötärö. Olemme kaikki törmänneet ihmisiin, jotka venyttävät rajojaan tiukoilla dieeteillä tai laajoilla kosmeettisilla muutoksilla. Mutta Pixie Fox vie tämän käsitteen täysin eri tasolle. Vuonna 2015 hän aloitti tehtävänsä saavuttaakseen mahdollisimman pienen vyötärön. Ja kun sanon pieni, tarkoitan TODLLA, pientä. Miten hän tavoitteli tätä päämäärää? No, hän käytti korsettia uskollisesti joka ikinen päivä. Ajan myötä hänen vyötärönsä kutistui hämmästyttävään 18 tuumaan. Vaikuttavaa, eikö totta? Mutta ei tarpeeksi vaikuttavaa hänelle. Joten hän päätti tehostaa ponnistelujaan poistattamalla kirurgisesti 6 kylkiluuta. Ennen tätä äärimmäistä toimenpidettä Pixie oli jo käynyt läpi lukuisia kosmeettisia toimenpiteitä, kuten brasilialaisen peppuimplantin, rasvaimun, nenäleikkauksia, rintojen suurennuksen, poskitäytteet, kulmakarvojen kohotuksen, kestomeikin ja jopa botox-injektioita. Kaiken kaikkiaan hän sijoitti yli 200 000 puntaa muodonmuutokseensa. Se on kiistatta äärimmäistä, mutta kuten sanotaan, kukin tavallaan, eikö vain? Numero 14. Kenistä Barbieksi. Tämä seuraava tarina on todellinen vuoristorata, sillä Jessica Alves on käynyt läpi hämmästyttävän määrän leikkauksia, jotka ovat täysin muuttaneet hänen ulkonäkönsä. Saatat muistaa Jessican hänen päivistään ihmisenä kennukkena, jolloin hän ei säästellyt rahaa jäljitellessään suosittua lelua. Tämä tavoittelu alkoi, kun hänet tunnettiin nimellä Rodrigo Alves. Kiusatuksi jouduttuaan teini-iässä ulkonäönsä vuoksi, hän päätti käydä läpi lukuisia leikkauksia, joissa ei jätetty koskematta nenästä hauiksiin. Sitten vuonna 2020 Rodrigo paljasti olevansa transgender ja että hän oli käynyt läpi lisää toimenpiteitä saadakseen ulkonäkönsä vastaamaan todellista identiteettiään. Viimeisimmän Bangkokin kosmeettisessa sairaalassa tehdyn vierailunsa jälkeen Jessica on nyt tuskin tunnistettavissa, sillä hän on muuttanut kasvonpiirteitään, äänenkorkeuttaan ja käy läpi vähennysleikkauksia. Huolimatta laajoista toimenpiteistä Jessica vaikutti olevan hyvillä mielin lähtiessään sairaalasta, näyttäen voitonmerkin. Niin kauan kuin hän löytää sisäisen rauhan ja onnellisuuden, voimme iloita hänen parantumisen ja itsensä löytämisen matkasta. Loppujen lopuksi joskus henkilökohtainen kasvu seuraa julkisuuden inspiroimana. Tämän päivän tilaajamme valinta on ihminen Popeye. Mustafa Ismail on egyptiläinen kehonrakentaja, jonka voima on vertaansa vailla, ja hän on kirjoittanut nimensä historian kirjoihin saavuttamalla Guinnessin maailmanennätyksen kaikkien aikojen suurimmasta olkavarren ympärysmitasta.
Kuvittele, hauislihaksen mittaaminen huikeat 31 tuumaa. Kuitenkaan tällaisen valtavan lihasmassan saavuttaminen ei ole pelkästään omistautumisen ja harjoittelun tulosta. The Guardianin mukaan se johtuu myös hänen äärimmäisestä ruokavaliostaan, joka koostuu yli 6 punnasta proteiinia jaettuna 6 päivittäiseen ateriaan. Tällainen sitoutuminen lihaskasvuun on todella vaikuttavaa. Kuitenkin kuiskaukset viittaavat siihen, että Mustafa olisi saavuttanut ennätyksensä intensiivisten synteettisten menetelmien avulla. Aikamoinen paljastus. Siitä huolimatta hänen tavoitteenaan on ollut muovata vartalonsa ennennäkemättömälle tasolle, mikä todistaa, että unelmat voivat todellakin toteutua. Mielenkiintoista on, että Guinnessin maailmanennätysorganisaatio on ilmoittanut, etteivät he enää hyväksy väitteitä maailman suurimmasta olkavarren ympärysmitasta. Tämä päätös johtuu siitä, että useat muuttujat voivat merkittävästi vaikuttaa lopullisiin mittaustuloksiin. Numero 13. Teräsnainen. Tutustutaan Elaine Davidsoniin, Edinburghin asukkaaseen, joka jättää varjonsa kaikki, jotka väittävät rakastavansa lävistyksiä. Hänellä on hallussaan maailman lävistetyimmän naisen titteli, ja hänen kehonsa on koristeltu yli 15 000 metallisella lävistyksellä päästä varpaisiin. Mutta tässä tulee yllätys. Hän ei aio lopettaa tähän. Elaine on käynyt läpi yli 3500 lävistystä pelkästään vaginansa sisällä. Tavoitteenaan saavuttaa yhteensä 20 000 lävistystä koko kehossaan, joista 2500 pelkästään sisäpuolella. Kyllä, pelkästään sisäpuolella. Vaikuttavaa sitoutumista asiaansa, eikö totta? Huolimatta 3 kilon korujen painavasta taakasta, hän pysyy vakaana tavoitellessaan päämääräänsä ja säilyttääkseen maailmanennätyksensä. Miksi Elaine sitten altistaa itsensä tälle? No, hänen intohimonsa Guinnessin ennätyskirjaa kohtaan on aina palannut kirkkaana, ja hän on aina unelmoinut pääsevänsä siihen jonain päivänä. Saatat miettiä, eikö kaikki nuo lävistykset satu? Yllättävää kyllä, Elaine väittää, ettei hän tunne kipua enää ollenkaan ja pystyy jopa lävistämään itse itsensä. Hän kuitenkin kohtaa haasteita, sillä hänen täytyy matkustaa Amerikkaan saadakseen osan lävistyksistään, koska niitä ei tehdä Iso-Britanniassa. Mutta kuten sanonta kuuluu, missä on tahtoa, siellä on tie, ja Elaine ilmentää tätä mantraa täydestä sydämestään. Numero 12. Ihmisen kennukke. Valmistaudu sukeltamaan Justin Jedlichan maailmaan, joka tunnetaan kuuluisana ihmisenä kennukkena. Tämä henkilö on käynyt läpi hämmästyttävän määrän kosmeettisia toimenpiteitä ja leikkauksia, joiden lukumäärä ylittää 1000, ja hän on käyttänyt uskomattomat $1 miljoonaa täydellisen fyysisen muodonmuutoksen saavuttamiseen. Ja kun sanon täydellisen, tarkoitan nenästä olkapäihin, ojentajiin ja kyllä jopa pakaroihin asti. Vaikka jotkut saattavat pilkata hänen pakkomiellettään plastiikkakirurgiasta, ei pidä unohtaa hänen omistautunutta fanijoukkoaan, joka innolla ihailee hänen muuttunutta ulkonäköään. Justin päätyi jopa parrasvaloihin tähdittäessään suosittua reality-televisiosarjaa Men of West Hollywood. Mutta miten kaikki alkoi? Hänen kiinnostuksensa kosmeettisiin toimenpiteisiin syttyi jo 13 vuoden iässä, kun televisio-ohjelmat, kuten Lifestyles of the Rich and Famous, vakuuttivat hänet siitä, että plastiikkakirurgia oli menestyksen symboli. Siitä lähtien hän on käynyt läpi lukuisia toimenpiteitä, aina $15 000 hiusten siirrosta Julia Roberts otsasuoniensa poistoon. Justin Jedlicha on kiistatta raivannut oman polkunsa plastiikkakirurgian maailmassa, seuraten niiden jalanjäljissä, jotka avasivat tien ennen häntä. Numero 11. Dolly Partonin ulkonäkö. Tutkitaanpa ainutlaatuisen Dolly Partonin maailmaa, tuon country-musiikin kuningattaren, joka on tunnettu upeasta kampauksestaan ja säihkyvistä asuistaan. Häntä rakastetaan lukemattomista syistä, ja kuka voisi vastustaa klassista Dolly-kappaletta? Mutta kiistatta, hänen ikoninen ulkonäkönsä on suuri osa hänen viehätysvoimaansa. Arkistojen läpikäyvä tarkastelu paljastaa, että Dolly Partonin kasvojen ilme on kokenut huomattavaa muutosta hänen viattomuuden ja suurten unelmien täyttämistä alkuajoistaan lähtien. Dolly on itse aina ollut avoin vuosien varrella tehdyistä kosmeettisista parannuksistaan, joihin kuuluvat muun muassa rintaimplantit, kulmakarvojen kohotus, kasvojen kohotus, silmäluomileikkaus, leuan muotoilu ja jopa nenäleikkaus. Vaikka toiset saattavat kyseenalaistaa näiden muutosten tarpeellisuuden, ne kiistatta edistävät sitä ikonista ja tunnistettavaa viehätystä, jota me tänä päivänä rakastamme. Kuitenkaan Dolly ei ole yksin,
joka on valinnut epätavallisemman polun tunteakseen olonsa upeaksi. Numero 10. Brazilian Hulk. Valdir Segato on mies, joka on mennyt äärimmäisyyksiin saavuttaakseen mahdollisimman valtavat ja vahvat lihakset. Kuvittele hauikset, rintalihakset ja selkälihakset, jotka voisivat helposti kilpailla itse legendaarisen Hulkin kanssa. Mutta tässä on käänne. Hän saavutti tämän injektoimalla itseensä syntholia. Innoittuen ikonisista hahmoista, kuten Arnold Schwarzenegger ja Hulk, Valdirin hauikset paisuivat vaikuttavaan 23 tuuman kokoon. Silti, huolimatta jo valmiiksi valtavasta fyysisestä olemuksestaan, hän janosi kasvaa vieläkin suuremmaksi. Nauttien huomioista, joita hänen valtavat lihaksensa keräsivät, hän sai lempinimen Hirviö kadulla. Nyt en ole täällä tuomitsemassa kenenkään valintoja, mutta mahdollisesti hengenvaarallisten aineiden injektointi pelkästään lihasten suurentamiseksi vaikuttaa riskialttiilta puuhalta. Ihaillaan hänen omistautumistaan keholleen turvalliselta etäisyydeltä, tunnustaen, että kaikki eivät pidä turvallisuutta yhtä korkeassa arvossa. Numero 9. Tatuoitu astia. Ethan on maailman nuorin ja laajimmin muokattu nuori, joka vei viehtymyksensä kehonmuokkauksiin ennennäkemättömälle tasolle. Ethan kiinnostui tatuoinneista poikkeuksellisen nuorena, vain 11 vuoden ikäisenä. Kaikki alkoi viattomasti korvien venyttämisellä, mikä oli tuohon aikaan melko yleinen ilmiö, mutta asiat eskaloituivat nopeasti. Halutessaan erottua joukosta, Ethan lähti matkalle, joka rikkoi perinteitä. 22-vuotiaana hän oli käynyt läpi häkellyttävät 40 kehonmuokkausleikkausta. Kyllä, luit oikein, 40 muokkausta 22 ikävuoteen mennessä. Mutta kyse ei ollut vain tavanomaisista tatuoinneista. Ethan meni äärimmäisyyksiin, kuten leikkaamalla kielensä, poistamalla napansa ja jopa tatuoimalla silmämunansa. Eikä siinä vielä kaikki. Jokainen sentti Ethan ihosta oli tatuoitu ainakin viime vuoteen asti, jolloin hän aloitti vaivaloisen prosessin joidenkin kasvotatuointien poistamiseksi. Sadoilla tuhansilla seuraajilla Instagramissa Ethan ainutlaatuinen ulkonäkö on saanut osakseen laajaa ihailua. Kuitenkin se herättää myös kysymyksen siitä, missä kulkee raja ainutlaatuisuuden ja liiallisuuden välillä. Numero 8. Justinin suurin fani. Oletko koskaan kohdannut julkkisihastusta, joka oli niin voimakas, että halusit muuttaa itseäsi näyttämään heiltä? Toby Sheldonilla kävi juuri näin, ja hän vei tämän ihastuksen äärimmäiseen tasoon. Justin Bieberin ulkonäköön lumoutunut Toby aloitti sarjan muovileikkauksia muuttuakseen idolinsa kaltaiseksi. Tämä ei ollut vain pieniä säätöjä tai muutoksia. 33-vuotias Toby kävi läpi lukuisten toimenpiteiden sarjan, jotka maksoivat yhteensä yli $100,000. Justin Bieberin valokuva käsissään. Toby ohjeisti plastiikkakirurgiaan tarkasti jäljittelemään pop-tähden piirteitä. Näin ollen hän muutti huuliaan, nenäänsä, silmiään, hiuksiaan ja jopa kasvojen rakenteensa useaan kertaan, kunnes hän saavutti halutun näköisen ulkonäön. On luonnollista, että Tobyn muutos herätti laajaa keskustelua. Vuonna 2014 hän esiintyi Botched-ohjelmassa, joka tarjoaa tukea henkilöille, jotka ovat käyneet läpi muovileikkauksia ja jakavat kokemuksiaan ja näkemyksiään. On turvallista sanoa, että Tobyn omistautuminen ylitti monien Justin Bieberin fanien omistautumisen. Vaikka hänen muutoksensa olivat silmiinpistäviä, toiset suosivat hienovaraisempaa lähestymistapaa ulkonäkönsä muuttamiseen. Numero 7. Cindy Jacksonin täydellinen kasvojen muutos. Valmistaudu hämmästymään yhden naisen uskomattomasta muodonmuutoksesta, Cindy Jacksonista. Hän on käynyt läpi yli 45 ei-kirurgista toimenpidettä ja 14 leikkausta saavuttaakseen huikean ulkonäkönsä. Ensisilmäyksellä Cindy vaikuttaa ihan tavalliselta henkilöltä. Kuitenkin, kun tutustut tarkemmin hänen läpikäyminsä laajoihin leikkauksiin, hämmästyt siitä, kuinka pitkälle hän on mennyt ulkonäkönsä muokkaamiseksi. Leuan pienentämisestä silmäluomileikkauksiin, rasvaimuista nenäleikkauksiin, kasvojen kohotuksiin ja muuhun, Cindy on kokeillut käytännössä jokaista vaihtoehtoa, mukaan lukien puolipysyvät meikit, kemialliset kuorinnat ja botox. Hänen matkansa alkoi isänsä kuoleman jälkeen, kun hän oli vain 21, käyttäen perintörahojaan pieniin leikkauksiin. Ulkonäköönsä tyytymättömänä Cindy näki tämän mahdollisuutena muodonmuutokseen. Ajan myötä hänen halunsa kehittyi pakkomielteeksi, mikä johti kehonmuokkauksiin vain kuukausien välein. Eräänä aikana hänellä oli jopa ennätys eniten läpikäydyistä muovileikkauksista. Kuitenkin Cindy Jacksonin tarina ei pääty siihen.
Menestyksellisen muodonmuutoksensa jälkeen hän perusti plastiikkakirurgian konsultointipalvelun, tarjoten neuvoja julkisuuden henkilöille, jotka etsivät luonnollisen näköisiä tuloksia leikkauksistaan. Kuitenkin kaikki eivät jaa hänen mieltymyksiään luonnolliseen estetiikkaan. Numero 6. Vanillan muodonmuutos. Vanilla Chamu, japanilainen malli, joka vei silmäluomileikkauksen ilmiön aivan uusiin korkeuksiin. Vaikka silmäluomileikkaus on Japanissa yleinen toimenpide, usein tavoitteena lännen ulkonäön saavuttaminen, Vanilla nosti käytännön täysin uudelle tasolle muuntamalla itsensä ranskalaiseksi nukeksi. Hänen matkansa alkoi vuonna 2013, jolloin hän aloitti vaalentamalla ihoaan saavuttaakseen vaalean ihonvärin. Sen jälkeen hän muutti hiustensa värin inkiväärin punaiseksi ennen kuin keskittyi kasvojen muokkauksiin, kuten huuliin ja nenään. Vanillan muodonmuutos oli alkanut jo teini-iässä, jolloin hän kävi läpi toimenpiteitä, kuten rintojen suurennus ja leuan muotoilu. Luonnollisesti mikään tällaista luonteeltaan oleva muutos ei olisi täydellinen ilman yleistä silmäluomileikkausta, mutta Vanillan ambitiot eivät rajoitu vain tähän. Yhteensä on arvioitu, että hän on investoinut noin $100,000 noin 30 plastiikkakirurgiseen toimenpiteeseen. Kaikki tavoitteenaan muistuttaa ranskalaista nukkea. Kuitenkin Vanillan muodonmuutoshimo ei tunne rajoja, sillä hän suunnittelee myös vaarallista pituuden lisäysleikkausta, joka herättää epäilemättä huolta kenessä tahansa. Numero 5. Liskoihminen. Sallikaa minun esitellä teille Eric Sprague, tunnettu nimellä Liskoihminen. Hän ei ole tavallinen tatuointiharrastaja. Sen sijaan hän on vienyt kehonmuokkaukset äärimmäiseen, monien mielestä liian radikaaliin tasoon. Eric on käyttänyt yli 700 tuntia tatuointisessioihin, kaikki pyrkien muuntamaan itsensä liskon näköiseksi. Mutta hän ei jäänyt siihen. Hän valitsi myös Matelian-skaalojen tatuoinnin koko kehonsa luodakseen illuusion realistisesta liskon ihon kerroksesta. Lisäksi hän kävi läpi kulmakarvojen implantoinnin ja kielen jakamisen, jotta hän näyttäisi entistäkin enemmän liskolta. Mikä voisi ajaa jonkun tekemään tällaisia radikaaleja muutoksia? Eric uskoo olevansa mytologinen olento ja halusi heijastaa tätä fyysisessä ulkonäössään. Hänen muodonmuutoksensa ei ole jäänyt huomaamatta. Eric kiertää nyt maailmaa esiintyjänä kummitusnäytöksissä, lumoten yleisöjä, jotka katsovat häntä yhdistelmänä ihmetystä ja shokkia. Oletko tarpeeksi rohkea tarkastelemaan liskoihmistä läheltä, vai herättääkö kenties jokin tutumpi asia kiinnostuksesi? Numero 4. Supermies. Sallikaa minun esitellä teille Herbert Chavez, mies, joka uskoo vankkumattomasti unelmien voimaan ja päättäväisyyteen, jota tarvitaan niiden toteuttamiseen. Nuoruudestaan lähtien Herbertilla oli yksi kiintynyt toive, tulla supermieheksi. Hänen tavoitteenaan oli tehdä unelmastaan totta, eikä hän säästellyt kuluissa tai vaivoissa sen eteen. 17 vuoden aikana hän kävi läpi peräti 19 leikkausta, investoiden yli $8,000 tavoitellessaan teräsmiehen kaltaista ulkonäköä. Hänen kirurgiset toimenpiteensä käsittivät muun muassa rintaimplantteja, rasvaimuja, ihonvalkaisuja ja lukuisia nenäleikkauksia, kaikki tähtäimenään saavuttaa supermiehen veistoksellinen ja sankarillinen ilme. Joka päivä Herbert pukeutuu ikoniseen supermiespukuunsa ja astuu kaduille, ilmensi hän pitkäaikaista ihailuaan sankaria kohtaan. Hän näkee itsensä inspiraation majakkana, rohkaisten lapsia tavoittelemaan suuria asioita ja kannustamalla muita seuraamaan unelmiaan, vaikka ne vaikuttaisivat kuinka epätodennäköisiltä. Herbert Chavez on koskettava muistutus siitä, että vankkumattomalla kunnianhimolla ja päättäväisyydellä mikä tahansa unelma voi tulla todeksi. Numero 3. Hohtava nukke. Valmistaudu lumoutumaan Amandan uskomattomasta tarinasta. Alun perin miehenä syntynyt, mutta nyt naisena identifioituva Amanda on lähtenyt syvälliselle itsensä löytämisen matkalle laajoilla kosmettisilla muutoksilla, jotka kattavat käytännössä jokaisen hänen olemuksensa osa-alueen. Hänen lakkaamaton tavoittelunsa täydellistä estetiikkaa kohti on tehnyt hänestä lähes tunnistamattoman entisestä itsestään, ylittäen perinteisten kosmettisten toimenpiteiden rajat. Amandan kauneuden etsiminen on johtanut hänet äärimmäisiin toimenpiteisiin, kuten alarivien kirurgiseen poistamiseen pienemmän vyötärön saavuttamiseksi. Tämä äärimmäinen omistautuminen ulkonäölleen on muodostunut hänen elämänsä keskiöksi, inspiroituen ikonisten hahmojen, kuten Jean Harlown, Marilyn Monroen ja Jessica Rabbitin esikuvista.
Amanda on nostanut ihailunsa näitä hohtavia naisia kohtaan ennennäkemättömiin korkeuksiin, muokaten vartaloaan jäljittelemään heidän legendaarisia kaariaan. Hänen matkansa korostaa, kuinka pitkälle jotkut ihmiset ovat valmiita menemään ilmentääkseen idealisoitua itseään, vaikka heidän inspiraationsa perustuisi jopa kuvitteellisiin hahmoihin. Todellakin, Amandan tarina on todistus henkilökohtaisen muutoksen syvällisestä vaikutuksesta itseilmaisun ja täyttymyksen etsimisessä. Numero 2. Jackie Stallone. Valmistaudu yllättymään Jackie Stallonen tarinasta, joka tunnetaan arvostetun näyttelijän Sylvester Stallonen äitinä. Hän ikävuosistaan huolimatta Jackie on omaksunut plastiikkakirurgian keinona torjua ajan vaikutuksia ja säilyttää nuorekkuutensa. Hänen lakkaamaton nuoruuden tavoittelunsa on johtanut monenlaisiin toimenpiteisiin, aina kulmakarvojen kohotuksesta ja poskiimplantteista huulien täyttöihin, nenäleikkauksiin ja jopa epäonnistuneeseen kasvojen kohotukseen. Hämmästyttävää kyllä, vasta hänen 90-sillään Jackie ilmaisi epäilyksensä botoksia kohtaan, mutta hän pysyi vankkumattomana uskomuksessaan plastiikkakirurgian muokkaavaan voimaan. Jackie itse piti pitkän ikänsä salaisuutena päivittäistä pinaatin syömistä, tapaa jota hän noudatti koko elämänsä ajan. Hän menehtyi rauhallisesti perheensä ja rakkaidensa ympäröimänä, jättäen jälkeensä perinnön, joka kattaa sekä kosmettisen parannuksen mahdollisuudet että sudenkuopat. Toinen valinta tilaukselle on epäonnistunut brasilialainen peppu. Ja kenen peppu tämä oli? Angela Pedrosan. Angela Pedrosan päätös mennä kirurgille ystävän suosituksesta päättyi tuhoisasti. Hän sai vinoon jääneen peppuun. Hänelle ruiskutettiin kemikaalia yhteensä 300 millilitraa, mikä aiheutti äärimmäistä epämukavuutta ja vakavia terveysongelmia. Melkein heti ilmestyi komplikaatioita, kun infektio tuhosi hänen lihaksiaan ja kudoksiaan, ja sepsiksen leviäminen kehoon oli tosiasia. Uuden lääkärijoukon nopean puuttumisen avulla infektio saatiin hallintaan, ja Angela sai tarvittavat lääkkeet. Kuitenkin infektio aiheutti vaurioita, jotka jättivät hänelle epämuodostuneen takapuolen, joka on täynnä arpia. Ongelman korjaamiseksi tarvitaan korjaavaa leikkausta, jossa rakennetaan takapuoli uudelleen vatsasta poistettavalla rasvalla. Angela Pedrosan matka on koskettava muistutus kosmettisten toimenpiteiden riskeistä ja korostaa huolellisen tutkimuksen ja konsultoinnin tärkeyttä ennen minkäänlaista leikkausta. Numero 1. Kim Kardashian superfani. Kuinka pitkälle olisit valmis menemään ihaillaksesi suosikkijulkiksesi? Kuolemaan yksin hotellihuoneessa äärimmäisten kosmeettisten leikkausten seurauksena. Tämä on varmasti liian pitkälle menevää. Saatat jo tuntea Jordan James Parkin ja hänen intohimoisen pakkomielteensä tosi-tv-tähti Kim Kardashianiin. Hän sijoitti noin 150 000 puntaa tavoitellessaan hänen ulkonäköään. Kuitenkin Parkin pakkomielle ylitti pelkän ihailemisen sosiaalisen median alustoilla. Hän matkusti Turkkiin etsiessään kustannussäästöjä ja hyödynsi alennushintaisia paketteja, johon kuului mini-vatsanmuokkaus, rasvan siirtoimmuunimuoto, pakarimplanttien asennus ja hammaslääkärihoidot. Kun hän palasi hotellihuoneeseensa lepoon, hän heräsi keskellä yötä huomatessaan, että peitot olivat kastuneet vihreästä nesteestä ja verestä, mikä viittasi nekroosiin. Vaatiessaan kiireellistä lääketieteellistä hoitoa, Park jatkoi lisäleikkauksia lääkärin varoituksista huolimatta. Tällainen horjumaton omistautuminen on huomionarvoista. Siinäpä se. Nämä olivat vain muutamia esimerkkejä henkilöistä, jotka veivät kehonmuokkauksen äärimmäisyyksiin ja saivat itsensä näyttämään kuin he kuuluisivat vahamuseoon. Joten mitä mieltä olet nyt muovikirurgiasta? Onko se riskin arvoista vai ei? Kerro meille kommenteissa. Jos haluat nähdä lisää tällaisia videoita, muista tilata kanava ja laittaa ilmoitukset päälle. Nähdään seuraavalla kerralla.